Tervetuloa Inderes TV:n pariin. Nesteelle tärkeä jakeluvelvoite on puhuttanut Suomessa hallitusneuvotteluissa. Puhutaan seuraavaksi, oletko Petri Gostowskin kanssa. Mikä jakeluvelvoite oikein on ja miksi se todella on Nesteen kannalta tärkeä asia? Niin Petri, tänään aamuna itse asiassa uutinen tuli Hesarilla teidän mukaan hallitusneuvotteluissa. Olisi sovittu, että uusiutuvan polttoaineen jakeluvelvoite jäädytetään myös ensi vuodeksi 13,5% ja sitten se alkaa nousemaan sieltä asteittain vuoteen 2027 mennessä. Mutta joka tapauksessa tässä on aikaisemmin kuultu Ruotsista päätös, että jakeluvelvoitetta lasketaan dieselin osalta ja nyt myös Suomessa on kuultu tämän kaltainen päätös, että ei aivan samassa tahdissa mennä, mitä aikaisemmin on ajateltu. Niin avaan nyt ensimmäiseksi tämä termi, että mikä ihmeen jakeluvelvoite? Joo. Jakeluvelvoite on käytännössä lainsäädäntö, joka velvoittaa polttoaineen jakelijoita sekoittamaan uusiutuvaa polttoainetta fossiilisten sekaan. Eli mitä se käytännössä tarkoittaa sitä, että kun tuosta pumpulta ostat polttoainetta, niin sinne 95 ja 98 sekaan ja dieselin sekaan on pitänyt sekoittaa uusiutuvaa polttoainetta. Ja tämä on tietenkin sit hyödyttänyt nestettä, koska se on taannut sille kysyntää. Juuri näin. Ja tässä vasta. Aikaisemmin Ruotsissa tehtiin se päätös, että jakeluvelvoitetta tullaan laskemaan tämän vaikean ympäristön vuoksi, eli inflaatio on laukunut tosi lujaa, polttoaineen hinnat ovat nousseet, ja jakeluvelvoitehan nostaa polttoaineen hintaa, sillä uusiutuva polttoaine on kalliimpaa kuin sitten se perinteinen fossiilisesti tuotettu polttoaine, vai mitä? Kyllä, juurikin näin, joo. Nesteen kannaltahan tämä on tosi tärkeä asia, sillä niin kuin sanoit, se on draivannut yhtiön kasvua osittain. Onko tässä mahdollista se, että mitä Suomi ja Ruotsi edellä, sitä muut kenties perässä. Tämähän on spekulointia, mutta pakko kysyä kuitenkin. No on tietenkin mahdollista, mutta se mikä tässä sitten vielä mietityttää toistaiseksi ainakin on se, että mehän tiedetään, että EU on tosi tiukat päästövähennystavoitteet. Ja yksi, minkä takia tätä tieliikenteen päästöjen vähentämistä on tehty, että siellä on merkittävät päästöt, sieltä on ollut selkeä reitti, millä vähennetään. Ja nyt sitten, jos jakeluvelvoitetta muutetaan, toki vähän riippuu siitä, että miten polttoainetta kysytään ja miten sieltä tulee päästöjä, mutta jostainhan sun pitää kompensoida sitten se, että sä muutat suunnitelmia siellä, niin yksi keinohan on nyt EU asettaa sanktiomaksuja siitä, jos et sä pääsee niihin tavoitteisiin. Niin vähän nyt herää kysymys siinä, että onko tämä niin kuin, että poliitikko ostaa kansalaisen puolelleen sillä, että polttoaineen hinta tuosta laskee ja samaan aikaan, kun sä tuijotat sitä polttoaineen hintataulukkoa, niin takataskusta lähtee setelitukku niin kuin kompensoimakseen niitä päästöjä vähennyksiä, mitä sä oot maksaa siitä, että sä et sitä siellä tieliikenteessä tee. Niin aika näyttää mun mielestä, mihin tämä nyt asettuu. En ole erityisen huolissaan vielä toistaiseksi tästä. Tässä on niin kuin Suomen ja Ruotsin tasolla nyt toistaiseksi tämä keskustelu. Muualla tietää, että velvoitteet nousee. Ja sitten muistetaan myös, että pitkällä aikavälillä kyllä se nesteen kannalta se tärkeämpi on sitten, että miten se uusiutuva lentopolttoaine tai vastuullisen lentopolttoaineen kysynnän kasvulle käy. Ja siinä tosiaan niin kuin lainsäädäntö myös tulee tukemaan sitä. Puhutaan vielä myöhemmin tuosta uusiutuvasta lentopolttoaineesta, mutta vielä sitä ennen ehkä tärkeää muistuttaa se, että kokonaismarkkinahan kaikesta tästä huolimatta, mitä ehkä Euroopan unionin tasolla on kuultu, tulee kasvamaan, että Yhdysvalloissa näyttää hyvältä. Joo, siellä kasvaa. Joo, ja sitten niin oikeastaan globaalisti kasvaa. Et siinä mittakaavassa, niin toki Ruotsin ja Suomen markkinat on varmasti ollut yhtiölle tärkeät. Mä en tiedä niitä katetasoja, mitä ne sitten saa eri markkinoilta, mutta uskoisin, että on ollut varsin kannattavat markkinat. Sitten vielä uusiutuvaan lentopolttoaineeseen. Tässähän ollaan todella alussa vasta, mutta se tiedetään, että mikäli tieliikenne tulee sähköistymään, niin jostain täytyy löytää sitä uutta markkinaa, niin miltä uusiutuvan lentopolttoaineen osalta näyttää tulevaisuus? Nestehän on tätä avannut ainakin pääomamarkkinapäivässä viimeksi. Joo, siitä on alustavasti puhuttu ja oikeastaan kuvastaa myös sitä muutoksen tahtia, että lukuja, mitä sieltä siihen aikaan on nähty, niin nyt on mennyt eteenpäin. Tietää, että EU:ssakin tulee tavallaan samanlainen jakeluvelvoite sinne tai sekoitevelvoite sinne lentopolttoaineeseen. Pitkällä aikavälillä, niin kyllähän se markkinakasvun ennusteet, mitkä on tällä hetkellä usealle vuosikymmenelle, niin näyttää todella hurjalta. Eli kyllä se tällä hetkellä näyttää siltä, että se markkina tulee kasvaa todella voimakkaasti ja siitä tulee huomattavasti isompi sitten myös kuin tästä tieliikenteen käytössä olevasta. Sinänsä näyttää hyvältä ja
pitää myös muistaa, että Nestehän on tuonne Singaporen uudelle jalostamokokonaisuudelle nyt, minkä tuossa hiljattain käynnisti, niin rakentanut sen joustavuuden, että sä voit tehdä siellä tieliikenteen polttoainetta, mutta sitten taas myös sitä lentopolttoainetta. On tehty myös lisäinvestointi Rotterdamiin, mikä mahdollistaa tämän joustavuuden. Jos nyt sitten kävisi niin, että tätä Porvoon uusiutuvaa dieseliä tai tieliikenteeseen menevä polttoainetta ei sitten kysyttäisi sen takia, että se markkina supistuu, niin varmasti sitten jonkunnäköinen tämmöinen lisäinvestointi sinnekin voitaisiin tehdä, mutta sinänsä niin kuin isossa mittakaavassa niin ei niin järkyttävä uutinen. Nesteen kannalta kaikki edelleen verrattuna hyvin. Näin voisi sanoa. Kiitos Petri näistä kommenteista, ja Nesteestähän löytyy lisää interest.fi:ssä, ja foorumillahan tästä aiheesta on keskusteltu edellisenä päivänä, niin siellä voi jatkaa keskustelua myös jatkossa. Ei muuta kuin hyvää viikkoa, hyvää analyysiä, ehkä hyviä asioita poimintoja.